Samuli. Juu. Mitä sä taiteilet? Mä jätän meidän legacyä tänne, meidän perintöön. Mun ex-kenkiä, mitä säkin käytit aikoinaan. Ja täältä löytyy sitten kesän toivotukset. Ja Iivari Nurmela on YouTube, Epic Parkour Shoes. Ja nimikirjoitukset tietysti loppuu. Ja täältä löytyy Training Shoes for You Name It, Just Move. Joku ehkä löytää itsellensä tosta uuden harrastuksen, en tiedä. Joku heittää roskiin. Saa nähdä. Ehkä jonkun elämä muuttuu.